No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontta Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä aiheena on huomenta heräsin just. Joo. Mä heräsin just, kello on jotain 11.02, mutta mä heräsin jossain 10 jotain siinä paikalla. En muista, mutta heräsin just ennen 11. Joo. Tänään tulee pelilive tämän vlogin jutun jälkeen. Tänään tulee 2 MV2-striimiä ja jotain muuta juttuukin tuli pitää. Ja pitäisi kuvata niitä pelivideoita. Kiinni ja tää loppu loppukuuteen. Mulla on puhuttu aina muutamia pelivideoita. Näin on. Joo, näin on perjantai, näin tarvii mennä töihin. Ai niin, mitä tänään pelaillaan? Katsotaan pelilistasta. Pelaillaan tänään 2 kertaa MV2.
Costa, Titanfall, Cyberball ja Worms Rumble. Okei. Sellaiset sitten. Ja lauantaina Battlefield NHL 8. Rogue Company ja Doomi. Sunnuntaina Rocket League, Star Wars Uno, ehkä Rocket Arena. Okei. Joo. Mut hei, tää video taitaa olla nyt tässä, se on sitten moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.